Moi taas! Tänään mulla olisi vähän tällaista ostoshömppää taas vuorossa. Näitä ostosvideoita aina pyydellään tosi paljon, joten toivottavasti tykkäätte nytten. Ja mä voisin aloittaa heti, koska tästä videosta tulee muutenkin varmaan semi-pitkä, joten aloitetaan vaikka näistä eBay-jutuista, mitä mulla on aina. Eli ihan ekana tää paita, mikä on päällä. Eli tämmönen pitsitoppi. Mä en tiedä, onko tää niinku olevinaan napapaita vai ei, mutta tämän mallinen. Tää tuli itse asiassa vasta eilen, eli tää on niinku uusin juttu näistä uusista ostoksista. Tää maksoi $8,80, eli se on joku 6,5 euroa tyyliin, että ei ollut hinnalla pilattu, vaikka tää on tosi ihana. Tää on vaan ehkä vähän epämukava tai silleen, että tää nousee johonkin tähän korkeudelle koko ajan niinku itsestään, että se ei näytä kovin kivalta, mutta Sitten mä oon tilannut paketillisen ripsiä. Eli nää on tällaisia perus 70 sentin ripsiä, niin mä oon tilannut aika paljon. Eli näitä tulee aina 10 tässä yhdessä paketissa, mutta niitä on taas vähän käytelty ja leikeltykin tosi pieniin paloihin. Mutta siis nää on tämmösiä tosi luonnollisia, että ei ole mitenkään veripitkiä eikä todellakaan mitenkään paksujakaan, että tällaisia ihan luonnollisia ripsiä tällä kertaa. Sitten mä oon tilannut 2 näitä huulilakkoja, tai en tiedä miksi näitä pitäisi kutsua. Eli niissä mulla on ennestään tämän värinen, koska mä tykkäsin siitä aika paljon, niin mä tilasin kaksi lisää. Eli mä tilasin tällaisen oranssihtavan, joka ei ole kauhean näin oranssi niin kuin huulilla. Ja sitten ihan tällaisen kirkkaampiinkin, mikä on kanssa tosi ihana. Ja nämä maksoi jonkun alle euron. Nyt ei tosiaan paha hinta. Mä voisin näyttää vähän näiden sävyjä. Älkää välittäkö tosta läikästä. Eli tossa on toi oranssihtava. Ja nää siis kuivuu tosi mataks huulille ja kestää kauan, että ei oo huulikiiltoja. Ja sit tossa on toi, nää on tosi pigmenttisiäkin ja tykkään tosi paljon. Sitten mä tilasin kans eBaystä tällaisen huulipunaprilineen. Eli tässä menee nyt tälleen porrastetusti 3 tasoa. Eli tässä on, monelle tässä on paikat? 24 huulipunalle. Ja itse asiassa mulla on tässä kynttilakkojakin edessä. Ja huulikiiltoja sun muita, että tälleen sai kivasti noin huulijutut järjestykseen ja mun mielestä on kivan näköistä kun on tollasessa, että mun oli pakko saada se ja silläkään ei ollut hintaa kuin $3,75 eli varmaan joku 3 euroa, joten ei tosiaan paha. Ja sitten mä tilasin kans tällaisen säilytyssysteemin. Eli on tämmönen vati tai tämmönen. Okei, en tiedä miten tätä pitäisi kuvailla, mutta siis tänne mä laitoin nää mun geelikynsijutut. Ja nää on aika epäsiistissä järjestyksessä. Mutta siis tän akryylisen säilytysastian tilasin myös eBaystä. Ja sillä oli hinta ehkä joku 7 euroa, et vähän enemmän. Mut siltä sain tosi kivasti esille tähän pöydälle noin geelijutut ja ne on helposti saatavilla siitä. Koska ennen tätä mä säilytin niistä semmosissa vanhassa kenkälaatikossa ja se ei ollut mitenkään kauhean kivan näköistä ja ne oli aina ihan levällään siellä ja sotkussa ja hyvin. Mut nyt ne on tossa järjestyksessä. Sitten vielä eBaystä sellainen korostusvarjostuspaletti. Eli tässä on matta ruskea ja matta valkoinen. Ja toi ruskea on niin hyvä korostusväri, varjostusväri oikeesti, että mä halusin opetella varjostaa kasveja. Ja se on toiminut tosi hyvin tolla. Tästä valkoisesta mä en niin kauheasti innostunut, että siitä ei mun mielestä irtoaisi kauheasti väriä, mutta siis tää ruskea oli oikeastaan se syy, että miksi mä edes tilasin tän paletin, joten siihen on ollut tosi tyytyväinen. Ja nää on tosi hyvän pigmenttisiäkin, että ihan kun hipasee vaan, niin tulee ton verran ja sen näköinen. No kyllä se nyt tolleen niin kuin näkyy, mutta ei se niin kuin kasvoilla kauheasti mitään eroa tee, että tuolla oli hinta joku alle 4 euroa, että ei todellakaan paha. Sitten siinä taisi olla kaikki eBay-ostokset ja sitten mulla on pari juttua H&M:stä. Eli ensinnäkin ihan perus ripsen taivuttimet. Mulla on ollut niin kuin varmaan jotkut äidin 15 vuotta vanhat ripsen taivuttimet käytössä. Niin nyt oli viimein aika ostaa omat ja nämä on siis ei mitään erikoista, ihanan väriset. Nämä maksoi ehkä 4 euroa ja on kyllä hoitanut hommansa ihan hyvin. Sitten mä ostin tällaisen highlighterin. Mä en oikein ehkä osaa kuvailla tämän sävyä, mutta tää on enemmän semmonen champagne värinen. Kyllä jos vertaa vaikka
Et siis jos vertaa vaikka tähän Emioihin, niin tää on selvästi vaaleanpunaisempi kuin tää H&M. Eli vähän vaihtelua. Ja tää on tosi hyvä ollut kans. Missä sen sais? Että just sopivan pigmenttinen ja ei mitään valitettavaa. Tuolla oli hintaa muistaakseni 5 €. Ja sitten kans meikkituote H&M:stä tää H&M Dip Lineri ihan vaan mustana. Mä oon kuullut tästä tosi paljon kehuja ja ajattelin kokeilla, koska me tarvittiin tällaista nestemäistä lineria, koska mulla oli lopussa tällainen nestemäinen, että mulla oli vaan tussimainen. Mutta mä ehkä tykkään enemmän tällaisista dippaussysteemeistä. Eli tää on niinku tosi musta ja tosi hyvää jälkeä tekee. Ainut vaan, mikä tässä vähän niinku ärsyttää välillä, on se, että ei ole mikään aivan ohuin tää pää. Että tolle ei niinku kauhean helposti saa semmoista tosi ohutta jälkeä, mutta kyllähän se nyt niinku onnistuu, mutta kyllä on parit kerrat saanut kirota, kun menee ton paksuun, vähän niinku paksumman pään vuoksi eyelinerit ihan päin persettä. Ja toi oli kans sen 5 € mun muistaakseni. Sitten ostin huulipunan. Tää oli alennuksessa, olisiko tää ollut vaan 3 €. Tää on se Bare If You Dare. Ja tää on aika tällainen nude. Tää ei silleen niinku kauheasti anna mitään sävyä. Tää on semmonen vähän niinku, että omat huulet, mut parempi sävy. Et mä en tiedä, jos mä näytän sen kädelläkään, että näkyykö se mihinkään. No kyllä siitä nyt jotain irtoaa kädellekin, mutta siis et tuo tommoista kivaa kiiltoa ja vähän semmoista sävyä, että noiden H&M huulipunien oikea hinta on kai 5 €, mutta siis toi oli alennuksessa. Ja sitten toinen huulituote oli tällainen huulikiilto. Mä en kauheasti omista huulikiiltoja, niin sen takia itse asiassa halusin ostaa tän. Tää oli tässä kans alennuksessa, että tää oli puoleen hinta ja tän oikea hinta on 95 senttiä. Joten ei ollut kyllä paha hinta. Ja tän sävy on Coral Hibiscus. Eli korallinen sävy. Ja se on ton näköinen. Siitä kans irtoaa väriä ihan kivasti ja tää tuoksuu oikeesti. Mä olisin voinut oikeesti ostaa tän vaan tän tuoksun perusteella, jos mä olisin tiennyt sen tuoksun etukäteen. Ihan järjettömän ihana, se on tosi makea ja olen rakastunut. Sitten vielä vikat H&M kosmetiikkajutut. Eli muutama kynsilakka. Nämä oli kaikki alennuksessa. Mä en oikeastaan muista, olis nämä kaikki euron. Että ei todellakaan paha hinta näilläkään. Mutta siis ensinnäkin tällaiset 2. Nämä on niinku metallisia. Mut sit nää kuivuu mataksi. Et vähän jänniä. Mulla on tällainen hopea. Ja sitten tällainen sininen, mikä vähän niinku heijastaa eri sinisen eri sävyjä tai silleen. Ja mä en oikein tykkää näitten siitä mattamaisuudesta. Mä ajattelin ehkä kun mä ostin näitä, että nää olisi niinku tosi cool, että nää on metallisia ja mattoja, mutta siis musta se mattasuus vähän niinku pilaa tän tai niinku rumentaa tätä, mutta sitä varten on päällyslakka, että sit saa sen mattasuuden tai liian mattasuuden pois. Ja sitten ostin tällaisen glitterlakan, eli tässä on tämmösiä violetteja glitterpalluroita. Sitten mä ostin vielä H&M:stä tällaiset yösortsit. Eli tämmöiset peruslöllösortsit leopardikuvioisina. Mä hajotin mun edelliset tällaiset kotisortsit, niin oli saatava uudet. Nää oli 5 €. Ja sitten tällaiset perus H&M 10 tossut, mitkä pitää ostaa joka vuosi ja hajottaa ne vuodessa ja sitten pitää ostaa uudet. Tai ainakin näin mä teen joka vuosi. Mä olisin halunnut valkoiset, mutta Jumbon eikä Foorumin H&M:ssä myyty valkoisia. En tiedä mikä siinä on, että aina kun etsii jotain, niin just sitä ei ole silloin saatavilla, mutta on nämä harmaatkin ihan kivat. Sitten tähän loppuun vielä muutamat ihan random jutut. Eli mä kävin mun tulevan luokkakaverin kanssa, terkkuja Roosa, mä tiedän, että sä katsot tätä, niin katsomassa niitä instrumentteja ja pukuja meille sinne kouluun, mitkä pitää ostaa, niin sieltä instrumenttipaikasta sai sitten kassalta ottaa ilmatteeksi kynsilakkoja, mikä oli ihan supersiistiä. Me oltiin ihan innoissamme, kahmittiin sieltä jokaista eri sävyä, mitä oli enää jäljellä. Mä olin tällaista merkkiä, en ole ikinä kuullutkaan tai nähnyt, mutta mä olin tällaisen nuden. Mä haluan nuolia kynsilakkaa oikeasti ikuisuuden, nyt mä sain vielä ilmatteeksi, kyllä kelpaa. Sitten tällainen viininpunainen tai oikeastaan aika, no en mä tiedä onko tää viininpunainen, mutta tummanpunainen. Tämmönen punertava glitterlakka.
Sitten tämmönen aika korallisävy. Ja ihan vaan päällyslakka. Tää oli niin kiva yllätys, että sai ilmoitteeksi kynsilakkoja. Käytiin samalla reissulla Lushilla ja en mä tiedä miksi mä näytän näitä tässä, koska en ole ostoksia eikä mitään, mutta siis se on semmonen kauppa, että kun sä meet sinne ja tutustut niihin tuotteisiin, niin sä haluat kaiken sieltä. Mä en kestä, koska haluan tällä hetkellä sieltä niin paljon tavaraa. Mutta me saatiin tällaiset näytepurnukat tuotteet, mitä me haluttiin. Mä otin tällaisesta kasvainpuhdistusaineesta kuin Herbalism. En tiedä miten pitäisi sanoa. Mutta on tällaista kauhean houkuttelevan näköistä vihreätä onko toi nyt jauhetta? No ei se silleen jauhetta on, mutta sen tyyppistä. Ja sitten mä sain tosi hyvän tuoksusta kosteusvoidetta. Ja nämä on tuntunut tosi hyvillä. Musta tuntuu, että oikeesti mun on pakko ostaa Lushilta jotain ihonhoitotuotteita ihan täyskokoisina. Mä haluan vaan Lushilta tällä hetkellä kaiken. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, mun kaveri Riina, joka myöskin katsoo tätä, että kiitos vaan vielä. Oli tuolla Italiassa ja sit me oltiin ihan hehkutettu, että joo, siellä on varmaan Victoria's Secret, että tuo mulle tulee aisina joku bodymist tai jotain. Sitten siellä ei ollut. No sit Riina lähti nytten tällä viikolla Viroon käymään. Niin siellä Viron laivalla oli sitten ollut, tai siellä ei ollut bodymisteja, mutta kyllä tääkin kelpaa. Eli mä sain tällaisen ihanan söpön pikkupakkauksen, noin tää nyt niin pieniä, mutta kuitenkin tätä mä en osaa lausua. Pure Seduction, tälleen suomalaisittain. Eli sain tän ihan hajuvetenä, etten bodymistinä, ja tää on niin taivaallisen tuoksusta. Niin täydellinen. En oo ikinä haistanut niitä muita hajuvesiä tai bodymistejä, mutta toi on ainakin ihan 5/5. Ja mä en oo ihan varma, mutta toi oli kai maksanut jotain 13 € paikkeilla. Ja toi on tuolta Viking Linein laivalta. En tiedä mistä, mutta että Viikkarilta ainakin kans saa noita VS-tuotteita. Siinä taisi olla kaikki tällä kertaa. Mulla on sellainen tunne, että mä oon unohtanut jotain, mutta ei kai sillä niin väliä. Toivottavasti tykkäsitte ja muistakaa käydä tästä linkistä kyselemässä ihan mitä vaan mun tohon kysymys-vastausvideoon. Ja me palaillaan ensi videon merkeissä. Moi moi!